Siis niin kuin, että ne on näin lyhyitä. Mitä järkeä? Siis anteeksi, mutta mä en niin kuin ymmärrä. Miksi tää pitää olla näin lyhyt? Sä voit tehdä pari pistoa ja sit sä joudut taas ottaa uuden langan ja pujottaa sen siihen langan päähän ja näiden säikeitten ottamaan. Mä olin siis ne... Moikka moi! Tervetuloa Virkkuumanian käsityöaiheiselle YouTube-kanavalle. Mun nimi on Heidi. Ja ihan alkuun pitää toivottaa oikein hyvää uutta vuotta 2023. Toki tänään on vielä vuosi 2022, eli kuvailen tätä lauantaina 31. päivä 12. eli vuoden viimeisenä päivänä, mutta ulos tämä tulee siis jo kun ollaan vuoden 2023 puolella. Tervetuloa! Tässä jaksossa, niin jakso numero 66, se pitää aina välillä muistaa sanoa. Ja tässä jaksossa mulla on, otetaan pieni katsaus tuohon vuoteen 2022. Lyhyt katsaus siihen ja sitten toki vähän tämän vuoden suunnitelmista ja ajatuksista ja sitten toki keskeneräisistä töistä, mitä on nyt tässä puikoilla kautta koukulla ollut, niin niistä haluan kertoa myöskin. Tosiaan, uusi vuosi ja uusia kujeita ehkäpä. Ja mä en meinaa tehdä mitään niin sanottuja uuden vuoden lupauksia. Niin, en ole siis tehnyt uuden vuoden lupauksia, ehkä kuin joskus teininä, mutta mikähän mun pointti tässä oli, mutta siis niin kuin viime jaksossa jo sanoin, niin haaste mulla näköjään täytyy olla joka vuodelle ja tälle vuodelle tosiaan kirjonta on mun tämän vuoden haaste, mutta palataan siihen vielä myöhemmin. Mutta tosiaan on se aina kiva, kun vuosi vaihtuu ja voi niin kuin katsoa taaksepäin, vaikka voisihan sitä joka vaikka maanantai katsoa taaksepäin tai joka kuun ensimmäinen päivä katsoa, että miten se kuukausi menikään ja näin. Mutta jotenkin vuodenvaihde on semmoinen vielä isompi hetki tarkastella mennyttä ja miettiä tulevaa. Ja mä en tiedä, tässä mitään päätä eikä häntää tässä jutussa, mutta puhutaan vaikka sitä menneestä vuodesta. Tosiaan, ensiksi iso kiitos teille, ihanat katsojat, jotka olette löytänyt tänne kanavalle tässä vuosien aikana. Ja kiva, että olette pysyneet siellä kanavalla ja peukutatte ja kommentoitte ja katsotte. Sillä on niin kuin todella iso merkitys mulle ja näitä jaksoja on kiva tehdä, kun tietää, että joku näitä katsoo siellä ja saa feedbackia tekemistään asioista. Ja no toki tämä on niin kuin itsellekin muodostunut hirveän tärkeäksi niin kuin näiden jaksojen kuvaaminen ja tekeminen, että se on osa tätä niin kuin harrastusta ja se antaa mulle tosi paljon. Ja mä odotan nykyään ihan innolla näitä, tai siis ainahan mä oon odottanut. Ainahan mä oon, siis sen takia näitä tekee että niin kuin itse tykkää tehdä. Niin aina odotan innolla, että jes, kuvauspäivä. Ja saatan pohtia päässäni siis niin kuin edeltävän viikon asioita, mistä mä haluan puhua. Ja kirjoitan ylös muistiinpanoja ja näin, niin että tää on niinku todella iso osa minua jo nämä jaksojen tekeminen ja kuvaaminen ja näin. Että joo, todella iso osa ja kiitos siitä, että tykkäätte näitä katella ja ootte messissä.
Joo. Mä viime vuonna, eli vuonna 2022, tein itselleni sen haasteen, sen Make 9 from your stash yarn. Eli valitsin lankavarastoistani 9 eri lankaa, joista halusin sinä vuonna tehdä jotakin. Ja siis se mun haaste onnistui siis yli odotusten oikeasti. Mä sain siis 8 työtä 9 valmiiksi, mikä on siis ihan niin kuin käsittämätöntä. En olisi uskonut, kun siihen lähdin, että mä siihen pystyn. Ja ihan mahtavaa. Ja kaiken kaikkiaanhan mä siis sain valmiiksi 12 neuletyötä. 12 neuletyötä, siis niin kuin yhden työn periaatteessa per kuukausi. Toki siinä oli pari sellaista työtä, jotka oli aloitettu jo vuoden 2021 puolella, mutta valmiiksi sain kuitenkin vuonna 2022, niin 12 neuletta ja virkkuita 7 kappaletta. Virkkuissakin niin kuin siis 2 tyynyä, pöytäliina, 1 matto, 1 virkatut sukat, 1 joulupukki amikurumi ja sitten tytölle 1 iso pehmo. Hirveästi. Ja sitten vielä 12 neuletyötä, jossa on siis isotöisiä neuletakkeja, paitoja, villahousut, 2 huivia. Siis niin kun, että mitä, mä en niin kun ymmärrä, miten mä oon ehtinyt nämä kaikki tekee. Eikä mulla olisi kauheasti ollut ressiä mistään. Koska siis ideahan tässä harrastuksessa on, ettei tästä ota semmoista stressiä. Ja kaikkea tehdään niin kuin inspiraatiopohjalla. Ja onhan mä päättänyt siis niin kuin, no ainakin yksi työ on se, minkä mä aloitin ja päätin, että tästä ei tule mitään, enkä jatka sitä. Niissä oli yksi näistä haastelankaa töistä. Et langat meinaan kyllä jossain kohtaa käyttää, mutta sitä mallia en tee. Et ihan huikeeta. Mä tein tyttären kanssa pienen koostevideon näistä 12 työstä, niin mä liitän sen tähän väliin. Pieni muotinäytös siis, niin katsotaan se, että mitäs kaikkea nyt sitä tulikaan neulottua. Semmonen kavalkaadi neuleita, että aika paljon niin kuin mun mittapuussa. Mut joo, ihan siis tykkään kaikista töistä ihan hirveästi. Mä tossa niin kuin katsoin vähän noita, siis mä en oo ikinä seurannut. Joo, mä oon seurannut määriä, että mitä mä teen, mitä mä oon tehnyt per vuosi tai näin niin kuin ennenkin, mutta mä en ole ikinä seurannut langan kulutusta esimerkiksi. Ja nyt mä ihan vaan piruuttani
Mä aloitin alkuvuodesta seuraan langan kulutusta, mutta se jäi sitten kesken. Mutta mä tuossa siis sitten nopskaa katoin kaikki nämä työt, mitä mä oon tänä vuonna tehnyt ja paljonko mä oon ostanut tänä vuonna lankaa. Ja mikä se varastolankasaldo oli. Siis varastossahan mulla on enemmänkin lankaa kuin nämä 9 lankaa, mitkä mä valitsin siihen mun haasteeseen, mutta mä otin nyt ne tähän laskelmaan mukaan. Ja nämä on noin määriä. Ja musta tuntuu, että mä en tätä aio tänä vuonna jatkaa, koska ei tää niin kuin auta mua yhtään. Eli ne 9 haastelankaa, niin niissä oli lankoja yhteensä noin 3 kiloa, jotka mä valkkasin vuodelle 2022 haasteeksi, eli käytän ne, eli 3 kiloa. Ja sit mä oon ostanut lankaa 3,5 kiloa. Siis niinku mitä? Ja kun mä olin sillä, että mä oon todella, todella maltillisesti ostanut lankaa ja ihan vaan niin kuin tarpeeseen, inspiraatioon. Ja edelleen osa niistä, siis niistä 3,5 kilosta, mitkä mä oon ostanut tänä vuonna, niin niistä on yksi projekti peittoprojekti kesken ja osa en olisi korkannut vielä. Eli ne hautuu nyt tuo varastossa. Niin 3,5 kiloa. Eihän se nyt paljon oikeasti varmaan ole, mutta kuitenkin, vaikka mä luulen, että mä oon tosi vähän ostanut. Mutta sit mä oon kuluttanut 3,7 kiloa. Niin kuin valmistunut. Varastolankoja oli siis 3 kiloa, ostin lankaa 3,5 kiloa ja käytin 3,7 kiloa. Niin miten tää niinku? Eli sinne varastoon jäi aika paljon vielä lankaa, 2,4 kiloa ainakin. No osa niistä on työn alla ja osa nyt marinoituu tuolla jäänikuisten vanhojen lankojen kanssa. Että tämä nyt tilasto ei niinku mulle oikeasti niinku nyt tässä kohtaa kauheasti mieltä nostattanut. Ylentänyt siis, niinku, että vitsi, olinpas mä säästäväinen. Mutta siis tälle vuodelle en mä aio seurata tuota langan kulutusta. Varmaankaan tässä määrin. Ja no Ravelryhän laskee kyllä siis silleen, jos tekis, pystyy laskeen vuoden kulutuksen sinne kyllä. Ja mutta siis periaate mulla tänäkin vuonna tulee olemaan siis se, että neuleiden osalta, että tsekkaa varastos ensin, pystytkö tekemään varastosta. Ja jos et, niin sitten voit ostaa toki siihen työhön langat. Että toivon, että mitään järjettömyyksiä ei tule ostettua tänä vuonna. Mutta inspiraatiolla mennään. Ja tästä voitaisiin sitten siirtyä varmaankin tähän vuoteen aasinsiltana. Eli tosiaan toivon, että mun lankakulutus tai langan ostaminen pysyy maltillisena ja käytän edelleen varastolankoja. Mutta mä veikkaan, että neulerintamalla, että ei ennusteta nyt mitään. Että montako neuletta mä nyt teen tänä vuonna, jos puhutaan neuleista, niin ei ole mitään niin kuin asetettuja haasteita sen suhteen. Ja mä veikkaan, että tämä vuosi 2023 tulee olemaan monipuolisempi vuosi mulla. Tai siis tulee olemaan. Että mä oon nyt se, mulla on se niin kuin neulominen, virkkaaminen, molempia aion jatkaa. Ja sitten mulla on se ompelu vahvasti nyt mukana, kirjontahaaste, josta puhun vähän lisää myöhemmin, mutta sitten on kaikkea muutakin vielä tulossa, josta mä voin kertoa sitten toivottavasti ensi jaksossa lisää. Ja jos joku huomasi tuossa alussa, niin mainitsin, että kirjoitin tuohon otsikkoonkin, videon otsikkoonkin, että käsityövlogi, niin vaikka nimi onkin Virkkumania edelleen ja sen aion nyt pitää, on sen päättänyt, koska se on
mulle rakas nimi. Ja tota noin niin, kaikki lähti siitä, että mun iski virkkuumania. Ja virkkuumania on nyt levinnyt kässämaniaksi. Niin aion sen pitää siinä, mutta käsityökanava. Eli haluaisin nyt niin kun ajatella tätä mun kanavaa kokonaisvaltaisempana käsityökanavana kuin vain virkkauskanavana tai neulekanavana. Ja mä toivon, että tämä silti teille katsojille sieltä näistä jaksoista löytyy jokaiselle jotakin jatkossakin. Ja tota, niin, että toivottavasti pysytte silti mukanani näissä käsityöseikkailuissani tänäkin vuonna. Ja tota, mä en tiedä pompiks, musta tuntuu, että mä pompin ihan hirveästi, koska mulla on taas päässä niin kuin ziljona asia ja mä oon näitä päässäni kelannut monta päivää jo, mitä mä puhun. Niin musta tuntuu, että mä puhun ihan sekavia. Mutta tota, ehkä tää kuulostaa järkevältä sitten, kun te tätä katsotte. Mutta siis neuleasioista, niin mä olin jo alkusyksystä listannut itselleni asioita, että tota, mitä mä haluan neulerintamalla kokeilla, koska nythän mä oon periaatteessa tehnyt aika basic hommia, perusjuttuja, niin sit mä haluaisin ehkä tänä vuonna kokeilla erilaisia tekniikoita. Ja mä tein itselleni tämmösen, no onks tää nyt bingo, 9 asiaa, mitä mä haluan tehdä neulerintamalla. Nää on siis semmosia, että teen, jos inspiroi. Ja siksi täällä lukeekin inspiraatio muutamassa kohdassa. Että mä en unohda sitä, että mun ei ole siis pakko tehdä. Vaan nää on semmonen muistitaulu, että kun rupeaa inspiroitumaan, niin teet jotain näistä. Ja kattokaa, mikä tuolla. Sukat! Että olisi halu ehkä nyt tänä vuonna tehdä ekat sukat. Se on ehkä semmoinen iso juttu tässä, mikä mua niin kuin, niin, että sukat. Ja tota, sitten mulla on kirjoneule täällä. Sitä mä oon jo haaveillut 1,5 vuotta silloin, kun mulla iski tää neuloosi. Niin, että Strömsö-paita oli se, minkä mä halusin tehdä. Ja on se edelleenkin toki siellä, mutta saa nähdä, mikä se mun ensimmäinen kirjoneule sitten oikeasti tulee olemaan. Mutta haluaisin sitäkin kokeilla. Briossia haluaisin kokeilla. Vaikka jossain hatun muodossa. Andrea Mourilla on joku kiva briossi. Helppo pipo-ohje. Steekkausta voisin kokeilla. Vaikka siitä nyt on ollut vähän, on kuullut, että steekkauksesta ei, tai siitä on niin kuin puolesta ja vasta, joo, se on helppo, kun voisi aina vaan posottaa sit niin kuin, tehdä pyöränä ja sitten leikata. Mutta sitten sen neuleen uusiokäyttö menee sitten, niin kuin, sitä neuletta ei voi purkaa ja käyttää niitä lankoja uudestaan, koska ne langat katkee tästä näin. Että sitten jos tekisi niin kuin villatakin sillä lailla, miten villataki tehdään, eli tasona, niin sen neuleen voisi myöhemmin purkaa ja käyttäänkin muuhun sitten ne langat. Niin mä oon ruvennut miettimään sille, että jaa, kannattaako edes niin kuin opetella sitä vai vain tyytyä siihen, että villatakin tekeminen niin vaatii sen välillä sen nurjan tekemisen. Ja miksi pitää olla aina niin kiire tehdä jotain, että haluat nopeasti sen valmiiksi ja steekkaat auki. Mutta just tätä, niin kuin, että kaipaa sitä hidastamista siihen elämään ja nauttia siitä neuleen matkasta. No niin, nyt menee taas diipiksi, eikä me olla vasta kuin alussa. Voi. Ja pitsineule. No, mä oon nyt tehnyt 2 pitsineuletta jo. Sen Waterlily-paidan ja viime jakson valmistuneen selja neulepaidan. Ja ihan varmasti teen lisää pitsiä. Ja palmikkoa. Siinähän oli siinä seljassa vähän palmikkoa, mutta varmasti haluan sitä tehdä lisää.
Sitten mulla on täällä yksi virkkaus itse asiassa. Mosaikkivirkkaus on semmoinen, mitä mä haluaisin kokeilla. Että sitä mä en ole vielä tehnyt. Ja se voisi olla semmoinen, mitä haluan johonkin, vaikka siis tyynynpäällinen tai joku vastaava tämmöinen. Sillä pystyy tekemään todella hienoja asioita mosaikkivirkkauksella. Mutta toivottavasti pääsen sitäkin kokeilemaan, tai ehdin kokeilemaan tänä vuonna. Joo, mutta tämmöinen 9 kohdan neulehaaveet, mitä haluan mahdollisesti tänä vuonna tehdä. Mutta ennen kaikkea inspiraation kautta. Ja sitten ompelua toki jatkan. Mulla on nyt työn alla juurikin pojille noi kolitsipaidat. Varmaan ensi jaksossa mulla on sitten ehkä enemmän asiaa ompelusta, niin kerron niistä lisää. Ja itse asiassa tyttären kanssa käytiin hakemassa hänelle kylpytakkikankaat tällä viikolla. Niin pääsen sitä kohta aloittaneen sitä, kun poikien paidat on valmiit. Ja sitten mä olen muuten ilmoittautunut työväenopiston istuva alaosakurssille. Jos muistatte, niin mä olin syksyllä kans istuva alaosakurssilla, tein itselleni siellä housut, niin nyt mä menen tekemään hameen. Se taisi olla tuossa helmikuun alkupuolella. Niin menen sille samalle kurssille, mutta tein itselleni hameen. Et ompelu jatkuu vahvasti varmastikin tänä vuonna. Ja sitten on se kirjonta haaste. Mä voisin ottaa sen omaksi osiokseen tuohon loppuun, niin puhun siitä vähän enemmän, että mitä mulla on ajatuksia siihen liittyen. Joo, olisiko siinä nyt tämän vuoden suunnitelmat ja voitaisiin mennä näihin keskenäräisiin töihin. Joo. Kyllä. Tai sitten mä pomppaan kesken kaiken näihin mun suunnitelmiin vielä. Joo. Hyvä. No niin, keskenään neule on tämä Big Love kardikan. Hitsin pimpulat mulla, jotka nyt sitten sitä lankaa yötettä tässä näin, mutta ehkä me selvitään. Eli viime jaksossa kerroin, että olen aloittamassa Big Love kardikan ja tää on Ankes Trick nimisen suunnittelijan ohje. Ja mulla on tässä siis lankana pirkkalanka. Pirkkalanka Taito Pirkanmaan lanka. Ja mulla on muuten erikoisjakso, jos ette ole vielä tsekannut, niin erikoisjakso tästä pirkkalangasta. Sitä edellinen jakso, jos haluatte käydä kurkkaamassa, mikä on pirkkalanka. Tää on siis ihana työstettävä lanka. Vaikka yhteistyön nimissä video tehtiinkin, niin voin ihan siis varauksetta kehua tätä lankaa. Tää on ihana neulottava, soljuu mukavasti puikoilla ja on mukavan pehmeä. Mut joo, eli Big Love kardikan, mulla on tässä paksupirkka, käytössä 3,5 millin puikot. Tää on mielenkiintoinen rakenne. Tästä ei niin kuin oikeesti ymmärrä, kun tätä katsoo, että miten tää tulee. Ja tätä on hirveän vaikea toki nyt siis sovittaa, koska tää rakennetaan tällain mielenkiintoisesti. Mut katsotaan, jos mä pystyn vähän havainnollistamaan tätä. Mutta siis tähän tulee siis tämmöiset isot kaulukset. Missä se on se niska? Niska on tuolla. Ja tää on siis selkäkappale. Näin jotenkin. Ja nyt mä oon siis, tää aloitettiin tuolta selkäkappaleesta. Ja nyt mä sain just tuossa toissapäivänä valmiiksi tän etuosan. Ja nyt mun pitäisi poimia täältä silmukat ja tehdä sitten tämä toinen etuosa. Ja sitten kun se on tehty, niin sitten yhdistetään nämä etukappaleet
ja takakappale toisiinsa. Ja sitten tehdään edestakaisin tätä mallikertaa. Ja sitten tehdään hihat. Mua vähän jäskättää, että minkä kokoinen tästä tulee. Tää nyt näyttää naftilta. Vaikka mä valkkasin kokoon. Hetkinen, M1. Kun tässä on XS, sitten on S, M1, M2L ja niin poispäin, niin M1, eli sen kolmannen koon. Niin silti vähän nyt jänskättää, että miten tämän kanssa käy, mutta siis mun on pakko nyt vaan jatkaa siihen asti, että mä saan tämän yhdistettyä, niin mä näen sitten sen, miten se istuu ja minkä kokoinen se on. Ja toki nyt luotan myös siihen, että kastelussa tämä pikkasen antaa periksi ja vähän venähtää siinä. Että joskus sitä toivoo, että kastelussa asiat venähtää ja joskus on sillä ala venähdä. Mutta siis tämä on todella ihana tämä mallikerta. Tämä on todella koukuttavaa tehtävää. Että tässä toistetaan 4 kerroksen mallikertaa, joka koostuu 1x3 rippi mallikerrasta. Ja sitten tässä on yksi oikein yksi nurin tämä kaus. Tästä tulee siis varmaan ihan super ihana ja tämä väri on siis ihan täydellinen. Ja ehkä nyt suurin piirtein toistuu sinne oikean näköisenä värinä. Tätä pinkkiä on siis todella vaikea joskus kuvata, kun se vääristyy kamerassa. Mutta tämä on ollut siis aivan ihanaa neulottavaa. Mut joo, toivottavasti tulee sopivan kokonen. Ja hyvä ohje ollut toi. Vaikka pari kertaa on pitänyt tuossa niinku raksuttaa ja lyhennettyjä kerroksia on tehty monessakin paikassa ja näin. Mut joo, ehkä toivottavasti ensi kerralla mulla on sitten jo sen verran, että pystyn vähän näyttämään, miltä tää näyttää päällä ja tuleeko sopivan kokoinen. Mut ehkä tää menee sitten vaikka tyttärelle, jos on mulle liian pieni. Vaikka hän ei kyllä enää pinkistä perusta kauheasti. Mutta katsotaan. Todella ihan. Voin suositella. Voin suositella pirkkalankaa ja voin suositella tätä Big Love-ohjetta. Jeps. Ja sit kuulkaas. Tässä kävi niin, että mä oon aloittanut periaatteessa vähän niin kuin suunnittelemattoman työn. Nyt mun täytyy käydä hakemaan yksi juttu, koska mä unohdin. Pieni hetki. Noniin, voidaan jatkaa. Niin, aloitin siis virkkuun, joka on muhinut mun mielessä jo siis 1,5 vuotta. Ja se koostuu tällaisista paloista. Osaatteko arvata, mikä näistä voisi tulla? Tämä on siis C2C-virkkausta kulmasta kulmaan. Corner to corner crochet, pikselivirkkaus, mitä nimiä tällä nyt onkaan. Mutta tyyppisesti, että aloitetaan. Hetkinen, mistä kulmasta mä oon tän aloittanut? Tuolta kulmasta aloitettu. Ja sit se tehdään niin tällainen poikittain tänne ja sitten kavennetaan tänne. Ja vaihdetaan väriä aina välillä. Tai tehdään sit yksivärisiä. Mut mulla on tässä siis, mä aloitin tän ennen joulua, vähän ennen joulua, viikko ennen joulua. Toki suunnittelu on tapahtunut päässä jo pitkän aikaa, mutta tästä on siis tulossa peitto mun toiselle pojalle. Ja ne, jotka on katsonut mua aikaisemmin, kun olen enimmäkseen virkannut, niin kyseessähän on siis tämmönen peitto. Tää on mun esikoiselle tekemä peitto vuonna 2020. Yksi keväällä. Oliko se 21? Oli. Joo, kyllä.
koska 20 vuonna mä en pystynyt kauheasti virkkaan, niin 21. Niin tein tämmöisen akuankkapeiton tällä samalla tekniikalla. Tämä on siis yksi mun ihanimmista virkkuista ikinä. Niin mulla oli silloin, että toki siis silloin kun teet yhdelle lapselle, niin sit hän täytyy tehdä kaikille lapsille. Ja sanoin keskimmäiselle, että joo, mä teen sullekin peiton, kun hetki on oikea. Hän siis by the way täyttää tänään 14, mutta nyt on työn alla siis peitto hänelle samalla tekniikalla, koska tämä oli oikeasti todella kivaa, koukuttavaa tekemistä. Eli mä linkkaan tämän, missä mä puhun tästä peitosta, niin tuohon alas noin videot, jos haluatte käydä katsomassa ne. Mutta siis täytyykin koukuttavaa, kun tässä tehdään näitä neliöitä, jotka on, nämä on nyt mulla 17 kertaa 17 kokoisia. Ja sitten näissä on tätä mielenkiintoa, että kun värit vaihtuu ja näin. Ja niin, siis mikä tästä on tulossa? Mikä kuva tästä on tulossa? Ja vaikeintahan tässä on nyt ehkä ollut siis se, että minkä hahmon mä laitan siihen peittoon. Ja mä oon sitä tämän pojan kanssa sitten ideoitu, kunnes sitten yhdessä päädyimme Among Us-hahmoon. Jos tiedätte semmoisen kännykkäpelin kuin Among Us, niin tämmönen avaruushahmo, tiedä mikä tämän nimi on. Mutta siis tämmönen kuva siihen peittoon tulee. Ja nyt mulla täällä näkyy siis ruksit, mitkä neliöt mä oon jo tehnyt. Ja tässä on 50 yhteensä näitä neliöitä. Ja sitten ne yhdistetään, niin tulee se kuva sitten. Ja sitten se on kaksipuoleinenkin se kuva siinä. Mitäs mun piti sanoa? Eli muuten tässä kuvassa kaikki muuten on oikein paitsi tämä tausta. Eli tässä on tausta sininen, mutta poika halusi sen mahdollisimman tummaksi, niin se on siis nyt tämmöinen tumman harmaa. Ja sitten on mustat noi ääriviivat. Sitten mulla on kahta punaista tässä, näin kuin tässä on mallikuvassa on tämmöistä tummempaa punaista, niin kuin varjostusta, ja sitten on kirkkaampaa punaista, niin ne on mulla siis tämmöinen oranssi ja punainen. Oranssi on se tummempi ja sitten punainen on punainen. Ja aasinsiltana, mitä lankaa käytän, niin kaupunkilankojen kivijalkaa, jota mulla on myöskin tässä akuankkapeitossa. Ja koukku on 4 mm. Niin tulee ihan mukava. Mukava sitten, mutta joo. Kivijalka, joka on siis periaatteessa siis 7 veikan paksunen. 100 grammaa, 200 metriä, 75 villaa ja 25 polua midia. Niin mun mielestä tässä kaupunkilangoilla on tosi kiva tää värikartta. Että 7-veikassa on, tai tässä on niinku kirkkaampia värejä, esimerkiksi tähän akuankkapeittoon. Niin en mä löytänyt 7-veikasta tämmösiä värejä, mitä niinku tässä kaupunkilankojen kivijalassa on. Ja sama nyt tähän Among Us-peittoon, niin hyvät värit löyty. Mut joo, tosiaan mulla on nyt se, mitäs mulla on näitä 10. 12 palaa valmiina 50. Mulla nyt meni ehkä tämän peiton virkkaamiseen joku 2 kuukautta. Meniköhän niin kauan? En muista. Vuodesta 21 on niin pitkä aika. Mut onneksi kaikki on taltioitu näihin YouTube-videoihin, niin voi käydä sieltä katsomassa, jos ei itse muista enää mitään. Mutta siis pikkuhiljaa mä oon nyt näitä tehnyt yhden illassa. Että ei tää nyt siis yksi neliö ei tuu ihan supernopeasti,
kyllä siinä joku tunti menee ehkä yhden neliön tekemiseen. Ja sitten jos on värin vaihtamista, niin se vie vähän enemmän aikaa, koska pitää vähän katsoa että mallia koko aika. Ja sitten just tämä lankojen juoksutus. Että koska tämä on kaksipuoleinen, niin niitä lankalenkkejä ei voi jättää toiselle puolelle vaan menemään, vaan sitten pitää oikeasti katkaista lanka ja aloittaa uudestaan, että langan päitä, jota sitten jos on monta värivaihtoa, niin saa olla päättelemässä. Mutta sellaista se on. Jos sä haluat tämmöisen peiton tehdä, niin sä oot valmis myös päättelemään langan päitä. Siinä ei ole niinku vaihtoehtoja. Mutta joo, tää on erittäin koukuttava. Nyt mulla on niinku kaksi todella koukuttavaa työtä kesken, toi Big Love ja tää. Ja sit mä oon sillä illalla, kummastas mä aloitan, mikä on mielentila. Okei, mä teen yhden neliön ja sitten mä jatkan tota Big Lovea. Ja että saatan niinku molempia työstää sitten tossa TVn ääressä. Mut jo ei tällä peitolla ei oo mitään aikataulua, mutta toki tän nyt kun olen aloittanut, niin haluan saada tässä talvikuukausien aikana valmiiksi, niin saa sitten keskimmäinenkin poika itselleen peiton. Ja toki sitten tytär sitten odottelee omaansa. Toki hänellähän on siis semmoinen, mä oon tehnyt 20 vuoden alussa vai? Ei kun 19. Hei, en mä muista enää mitään vuosilukuja, milloin mä oon mitäkin tehnyt. No ihan sama. Niin, oon tehnyt semmoisen raidallisen, semmoisen pylväällä semmoinen raitapeitto, Atik 24 ohjeella. Mutta toki hän nyt haluaa tämmöisen kuvallisen peiton myös, mutta sen aika on sitten ehkä vuoden päästä tai joskus. Mut joo, suosittelen tsekkaamaan Corner to Corner -tekniikan. Ja tästähän siis voi myös tehdä niin, että sulla on tämä kuva. Ja sä teet niin kuin yhden ison neliön, josta muodostuu se kuva. Mä mietin sitä silloin, kun mä rupesin tätä tekemään, että tekisikö niin kuin yhden ison palan. Mut sit mä ajattelin, että ei, Jeesus, sitä on ihan hirveetä virkattavaa, kun sulla on, sä oot jossain täällä puolessa välissä ja sulla on tätä tavaraa tässä jo ihan hirveästi niin kuin valmiina. Että sellaisille pienille vauvanpeitoille voisin suositella sitä, että tekee sen yhdestä isosta neliöstä sen niin kuin kuvan. Mutta tämmöiset isot peitot, niin kannattaa kyllä tehdä tällain yksi kerrallaan näitä neliöitä. Tämä on 10x10 ruutu tämä. Ja sehän mun piti tästä vielä mainita, että miten mä oon tämän tehnyt, niin Stitch Widle -ohjelmalla. Eli mä otin netistä kuvan. Ja se on kai ihan sallittua, kun tekee omaan tarkoitukseen. Eikä myy näitä missään, näitä juttuja. Niin, kuvan ja miehen avustuksella sitten muokkasimme sitä, että saimme sen vietyä sinne Stitch Widle. Joitain kuvia pystyy viemään suoraan Stitch Widleenkin. Tai sitten sä voit itse piirtää sinne. Ja, no, varmaan siellä on ihmisiä, jotka tiedät tämän. Siellä voidaan tehdä siis niin kuin kaiken näköisiä kaavioita. Mutta sillä siis tein tämän ja tulostin sieltä tämän näin. Ja mitäs mun piti sanoa? Ja toki siis se myös vaikuttaa sitten sen valmiin työn kokoon, että minkä kokoinen sulla on tämä yksi ruudukko. Mulla on 17x17 ja tässä on 10 näitä, niin korkeutta tälle peitolle tulee 170 senttiä ainakin, plus sitten reunus. Ja leveyttäkin sitten varmaan se 75-80 senttiä. Mut joo, tämmönen siis on nyt työn alla. Niin, ja toki piti vielä sanoa, että mä siis päättelen nää, sit mä kastelen nää, pingotan ja sit yhdistän. Ja muistaakseni mä tein tän akonkapeiton niin, että mulla oli kaikki palat valmiina ja sit mä rupesin yhdistämään niitä. Niin nyt mä oon vähän miettinyt, että jos mä päättelen nämä vaikka jossain ensi viikon palaverissa töissä. Ja sitten kastelen ja pingotan ja voisin ehkä niin kuin rivit yhdistää. Tai sitten mä jätän sen viimeiseksi.
inspiraation mukaan mennään. Jees, semmonen. Ne kaksi nyt tässä työllistää mua TV:n ääressä. Sitten vielä se yksi asia, eli kirjonta. Tosiaan viime jaksossa jo mainitsin, että mä oon koukuttunut noihin Instassa ja Pinterestissä ja YouTubessa, niin kirjontatöihin. Ne on siis niin ihania ja upeita ja taitavaa. Ja mä oon siis muutaman kerran sitä kokeillut ja vuonna 18 vuoden käsityötekniikkana oli kirjonta. Ja silloin oli Taitolehdessä tämä yhteiskirjonta, salainen puutarha, ja mä ajattelin, no minähän rupean tekemään sitä, ja mun salaisesta puutarhasta on puolikas aurinko tehty. Ja totesin, että en mä jaksa tällaista näpertämistä. No en mä nyt tiedä, jaksanko mä sitä vieläkään, mutta mä haluan kokeilla. Ja mä sain semmoisen ajatuksen, että jos tekisi semmoisia pieniä, niin kuin joka kuukaudelle pieni kirjontatyö, ettei rupea tekemään mitään sellaista massiivista taulua, joka ei tule ikinä valmiiksi, vaan että niin kuin aloittaa sitä pienestä, että saa sen tyydytyksen tunteen, että vau, mä sain tämän tehty ja mä onnistuin tässä. Niin aloittaisi ihan semmoista pienistä kirjontakehyksistä ja tekisi siihen jotain yksinkertaisia juttuja. Et esimerkiksi tammikuulle, nyt mä oon ajatellut siis, että mä kirjon muutaman lumihiutaleen kehykseen. Ja mulla on nyt tässä pari. Hommasin siis, tää on 10 senttinen kehys, varmaan siis joka on ehkä nyt pienin, mitä myydään. Tää on Sinellistä, kun mä tän ostin. Niin tähän voisi nyt sitten kirjoa lumihiutaleita muutaman. Tää on sitten, mä ostin toisen kanssa, niin 15 senttinen. Et jompaan kumpaan ehkä kirjoisin nyt sitten pari lumihiutaletta. Ja mulla on siihen muutama mallikin, niin mä linkkaan sen tohon alas sen ohjeen, minkä mukaan mä ajattelin nyt ne lumihiutaleet tehdä, jos joku siellä haluaa lähteä mukaan. Ja itse asiassa viime videoon sainkin muutaman kommentin, että tää on hauska idea ja siellä voisi olla joku katsoja, joka haluaa ehkä tähän haasteeseen mun kanssa lähteä, niin ilman muuta jaetaan vinkkejä. Mä en nyt tiedä siis, kansisko mun perustaa Ravelryyn. Ei Ravelry ehkä oikea paikka kirjontatöille. Vai voiko sinä laittaa kirjontatöitä? Ei se varmaan ole semmoista kategoriaa. Että perustaisinko Ravelryyn keskusteluryhmän vai Facebookiin keskusteluryhmän vai? Vai jutellaanko vaan täällä videoiden välityksellä? Ideoita saa antaa tänne päin. Mut joo, siis kyllä. Mut idea on just se, että ettisin, siis kukkiahan voi tehdä vaikka miljoonalla eri tavalla. Että mä en aio ottaa nyt tästä mitään ressiä sillä, että se kuukauden työ pitäisi olla ainakin kuukauteen liittyvä, vaan se, että mikä mua nyt sillä hetkellä puhuttelee, minkä mä haluan tehdä. Ja sillä mennään. Nyt mä haluan tehdä lumihiutaleita, koska ne on niin kuin yksinkertaisimmat. Ja mä tuossa ennen joulua, kun mä olin niin fiiliksissä tästä mun ideasta, niin mä sitten vähän harjoittelin. Harjoittelin, kuulkaa. Kamalaa, kun tää kiristää. Tuossa yrittää olla sydän ja lehteä ja ranskalaista solmua ja en mä muista näiden kaikkien nimiä nyt, mutta siis kuitenkin. Ja siis, mä olin niin varma, siis mullahan on kirjontalankoja ihan hirveästi, koska mä oon niitä ostanut. Mulla on tämmönen siis laatikko ja apua ja sitten tämmönen pussissakin vielä ja mä oon siis joskus vuosia sitten löytänyt Kirpputorilta kaksi semmoista laatikkoa, jotka oli täynnä kirjonta näitä DMC:n kirjontan lankoja. Niin vuosia sitten jo ostanut. Ja mä sit yritin, kun mä silloin ennen joulua harjoittelin, niin tiedättekö, että mulla meni ihan ihan järkeä. Tämä alkaa tosi hyvin, että sä niinku teet pari ensimmäistä pisteessä, että ei tästä tule niinku mitään. Mutta siis kertokaa mulle, miksi nämä kirjontalangat on, siis niinku, että ne on näin lyhyitä. Mitä järkeä?
siis anteeksi, mutta mä en niinku ymmärrä, miksi tää pitää olla näin lyhyt? Sä voit tehdä pari pistoa ja sit sä joudut taas ottaa uuden langan ja pujottaa sen siihen langan päähän ja näitten säikeitten ottamaan. Mä olin siis, että Heidi, et sä tarvitsekaan olla valmis tähän vielä tänä vuonna. Siis ihan meni, tiettekö sitä, niin kuin hermo. Mä tuota lehteä yritin tehdä näillä DMC:n kirjontalangoilla. Ja sit se, kun se on niin lyhyt se lanka, niin se koko ajan tippui sitä neulasta se lanka. Ja aina mä sain olla laittamassa sitä. Ja sitten tiettekö sitä, kun ei meinaa nähdä mitään ja pitää olla niin kuin ilman silmälaseja. Siis ihan kavalaa. Mutta sit mä keksin, että eihän mun ole pakko kirjoa noilla kirjontalangoilla, koska kirjoa voi ihan millä langoilla vaan. Eiks niin? Jos mä haluun kirjoa jollain muulla langalla, niin mä voin kirjoa. Ja tadaa! Kattokaa mitä mulla on. Ja siis en oo näitä ostanut nyt. Että älkää pelästykö. Ihan niin hullu mä en oo. Vaan nämä löytyy mun siis varastosta. Täällä on vielä osa. Ja tässä pussissakin on vielä. Mutta siis mä oon... tää on DMC Petraa nää osa. Mä en siis kaikista nyt tiedä mitä nää on. Koska mä oon Kirpputorilta jälleen kerran. Siis näitä DMC Petroja mä oon ostanut nää tietyt värit. Ennen kuin meidän tytär syntyi 12 vuotta sitten, koska mä tein hänelle, virkkasin hänelle mollamaija, niin mä ostin nää silloin. Ja sit mä oon löytänyt Kirpputorilta, siis pussin, näitä erilaisia. Ja jotain mä oon ostanut Karnaluksista, kun olin ystävän kanssa käsityöreissulla siellä ja me tehtiin semmoset korut. Niin näistä osa saattaa olla sieltä ostettu. Mutta siis näillä voi kirjoa yhtä hyvin. Ja niin mä aion tehdä. Koska näistä sä voit leikata. Mä ymmärrän kyllä, että siinä siis jossain voi mennä, niin kun, jos se on liian pitkä se lanka, niin sä voit niin kun, se voi sotkeutua ja mitä liian kaikkea. Mutta mä kokeilen. Toivottavasti mä en nyt riko mitään kirjonnan lakeja tällä minun ajatuksellani. Mutta kirjoahan se nyt voit ihan millä vaan. Eks niin? Kyllä. Näin mä oon päättänyt. Et en aio niin kuin mene, niin kuin, että tää tyssää nyt siihen, että mulla menee hermonoihin liian lyhyisiin lankoihin ja siihen, että mä en saa neulaa tai sitä lankaa sinne neulaa. Ja ei. Tää ei voi kaatua siihen. Niin näistä mä nyt sitten kokeilen. Mun mielestä näissä on ihana kiilto. Joissakin näistä langoista, että esimerkiksi toi sydän nyt on siis ihan kamalan näköinen. Saas nähdä, kuulkaa mitä tästä tulee. Päästäänkö kuule tammikuusta pidemmälle, kun mä heitän tän koko homman roskiin. Missä se on se keltainen lanka, millä mä oon tän tehnyt? Kyllä se varmaan tää. Kun näissä on semmonen kiva kiiltokin näissä osassa lankoja ainakin, niin tuo ehkä semmoista kivaa. Kivaa tekstuuria sitten myöskin. En mä tiedä, tuleeko tästä mitään. Mutta kyllä mä nyt sen verran olen tähän, niin kuin, että kyllä tätä nyt kokeillaan. Niin tosiaan mulla on nyt pari näitä. Ja sit kun käytiin tytön kanssa siellä kangaskaupoilla ostaa hänelle sitä kylttakkikangasta, niin sieltä Palalaarista otin tällaista. Oiskohan tää nyt? Pellava sekoitettakohan tää oli. Itse en muista. Kysyin siis ihan sieltä myyjältä, että mikä olisi hyvää kirjontatyöhön. Niin hän suositteli tällaista. Koska tää on jämäkkää, mutta tää on myös niin kuin silleen, että kun sä pistät tähän, niin se ei niin kuin, se kangas ei niin kuin, niin, tai siis, että tää on niin kuin ystävällisempää tämmönen. Ehkä tää oli pellava sekote kangas, niin sieltä Palalaarista palan otin, niin voi sitten harjoitella.
Mut joo. Et sit lumihiutaleita vois tähän ruveta nyt sitten suunnittelemaan. Ja vielä. Mulla pitäisi olla sellainen kynä, millä mä voin jäljentää, joka lähtee sitten pois. Mut sit mä oon pongannut tuolla, kun oon seurannut niitä kirjontatöiden tekijöitä, niin on semmoista veteen liukenevaa tukikangasta Ullakka-nimisestä verkkokaupasta. Sitä ainakin sama linkkaan sen tuohon alas. Eurokankaassa ei ollut sitä, eikä Sinellissä. Että ainakin tuota varmaan täytyy tilata, jos sitä haluaa kokeilla sieltä Ullakasta. Niin, että sä jäljennät sen kuvan siihen tukikankaaseen, sit siitä repästään niin kuin joku, se on niin kuin joku liima juttu ja se laitetaan kankaalle, sit sä voit sen läpi niin kuin kirjoa, ja sit kun sä peset sen, niin se liukenee se tukikangas pois, ja jäljelle jää vaan se kirjonta. Aika kiva. Kiva homma, koska nyt mulla on just se, että miten mä jäljennän sen tähän sen. Niitähän on kaikkea silitettävää ja apua, niin paljon opittavaa asiaa. Niin paljon opittavaa asiaa tästä, että katsotaan, mitä tästä tulee, saanko tehty. Mut joo, niin kuin sanot, montakohan kertaa mä oon tässä jaksossa sanonut sanan inspiraatio, niin sillä mennään. Siihen tämä perustuu tämä koko homma. Inspiraatio. Haluun oppia uutta myöskin toki. Joo. Mut joo, jos on hei hyviä vinkkejä kirjontaa johonkin kirjontasivustoille, ohjeisiin, niin voi linkata tuohon alle tai kertoa. Niin. Hyvä. Yes. Kyllä vaan. Tällä polkastaan nyt tämä vuosi 2023 käyntiin. Ja toivottavasti viihdyit seurassani. Ja niin, hyvä. Mutta mä varmaan pyrin tässä siis edelleen 2 viikon välein kuvaileen. Joskus tuntuu, että voisin kuvata joka viikko, mutta että miehellekin sanoin, että kun mä sanoin, että nämä mun videot nykyään kestää tunnin, että pitäisikö mun kuvata joka viikko, niin sit se sanoo, että no niin, sit sä puhut joka viikko tunnin. Ei se välttämättä ole. Ja kyllähän tähän siis aina tähän editointiin ja renderöinnit ja lataamiset YouTubeen, niin siinä menee useampi tunti. Niin, sit mun kaikki viikonloput olisi vaan editointia, niin ei sekään. Sekä ehkä tässä kohtaa nyt ihan ole se juttu. Mutta hyvä tahti tämä joka toinen viikko. Ainakin itsellekin on. Että. Ja toivottavasti teille. Mutta hei, ihanaa kun olit siellä. Ja oikein ihanaa käsityörikasta vuotta 2023. Tuli vielä yksi asia vielä. Ja ilman muuta haluaisin kuulla, jos teillä on jotain haastejuttuja. Tai ootteko haaste-ihmisiä ylipäänsä, että niin kun, teettekö te itselle, mä tiedän, että monet tekee pingoja, ja sitten vuoden lopussa katsoo, että tuliko tehtyä. Mutta onko jotain muuta haastejuttuja, mitä te teette? Mulla on tässä nyt useampana vuonna ihan selkeästi ollut joku haaste, niin kuin käsityöhaaste. Et ei mulla niin kuin enemmän ole mitään niin kuin liikuntahaastetta, että käyt kävelemässä joka päivä tai tämmöisiä on vaan niin kuin käsitöihin ja tämmöiseen uuden oppimiseen liittyviä haasteita ehkä. Mutta pysy ehkä mielivirkeänä, kun haastaa vähän itteensä ja kokeilee uusia juttuja. Jees, no niin, hyvä. Hei, ihanaa uutta vuotta ja nähdään taas pian. Moikka!